No niin, nyt sitten on strategisen johtamisen kurssin keskusteluosuus ja mulla tarkoitus tehdä tämä tosiaan yksilönä työnä, joten video siitä, mitä minä olen referoinut. Kirjan referaattina mulla oli Strategia 20 työkalua, jonka on kirjoittanut Tero Vuorinen ja se on julkaistu 2013. Huomasin myöhemmin, että kirjasta on tehty uudempikin versio, mutta valitettavasti se ei ehtinyt nyt tähän versioon sitten ja siksi menemme tällä kirjalla. Kirja tekee tai yrittää tehdä strategiatyöstä helpompaa ja käytännöllisempää ja ehkä vähän inhimillisempääkin. Ja miten sitä sitten toteutetaan? Strategia on pohjimmiltaan valintoja. Mitä yritys, organisaatio, projekti tai muu vastaava, mikä strategiaa tekee, päättää, mitä pitää tehdä tai mitä jätetään tekemättä. Aiemmin strategian on ollut enemmän suunnittelua. Nykyään se on ehkä enemmänkin, varsinkin nykyisessä maailmantilanteessa, sopeutusta vallitsevaan tilanteeseen. Siinä mielessä Tero Vuorinen on oikeammassa, kun hän varmaan 2013 kirjan julkaistessa ymmärsikään. Kirja on rakennettu 4 ryhmään. Toiset työkaluista auttaa tehostamaan toimintaa. Toiset taas keskittyy luomaan jotain uutta. Toiset työkaluista katsoo ulospäin markkinointiin, kun taas toiset työkaluista ikään kuin sisäänpäin, eli niihin omiin organisaation vahvuuksiin ja käytettävissä oleviin resursseihin. Ja näistä työkaluista sitten pitää valita se sinulle sopiva malli, joka pitäisi sitten tuoda sen strategian sieltä esille, kun osataan valita ne oikeat työkalut. Esimerkkejä työkalusta. Siellä on paljon tuttujakin termejä, SWOT-analyysit, scorecardit, balanced scorecardit. Sitten oli ehkä itselleni tuntemattomampia näkökulmia tai työkaluja, kuten Sinisen meren strategia, jossa ei niinkään katsota sitä kilpailukenttää, vaan luodaan uusi markkina-alue. Ollaan tuomassa jotain uutta markkinoille. Työkalut on selitetty yksinkertaisesti ja niihin on lisätty hyviä esimerkkejä myös mukaan. Eli sinällään ei löydy mitään ongelmaa kirjan tekemisestä. Kirja esittelee 3 tapaa tehdä strategiaa. On se perinteinen malli, johon itsekin olen tottunut. Eli mennään kronologisessa järjestyksessä vaihe vaiheelta. Ensin tutkitaan, analysoidaan, päätetään tavoitteet ja sen jälkeen tehdään sille suunnitelma ja sitten sitä lähdetään toteuttamaan. Sopii perinteisille yrityksille, vakaaseen toimintaympäristöön, ehkä projektilla, jolla on selkeä alku ja loppu. Ja halutaan ennakoida tilanteita ja hallita riskejä ja tuoda semmoista vakautta siihen ympäristöön. Sitten on sellainen jatkuva malli, jossa suunnittelu ja toteutus on yhtä aikaa.
Tässä mallissa ei odoteta, että alussa on kaikki selvää ja me tiedetään, mikä on kenttä ja mihin me ollaan menossa ja mitä me tuotetaan. Analysoidaan se nykytilanne toki, mutta sitten päätökset ja toteutukset on ikään kuin limittäin tai niitä tehdään perän jälkeen niin, että voidaan sitten suuntaa muuttaa matkan varrella nopeastikin muuttuvan tilanteen vuoksi. Ei kirjassa, mutta mulla oli aikaisempi esimies, joka myöskin kannatti tämmöistä mallia siinä mielessä, että puhuttiin 80-20 mallista, että tehdään 80% 20% ajasta ja sitten voidaan matkan varrella pysähtyä, katsoa missä ollaan, ollaanko menossa oikeaan suuntaan, jos ei, niin muutetaan suuntaa ja lähdetään uudestaan pikemminkin kuin tämmöinen varsinkin suomalaisille hyvin tyypillinen malli, että suunnitelma pitää olla 100% valmis ennen kuin voidaan ottaa ensimmäinenkään askel. Ja se on ehkä heikkous muuttuvassa maailmassa. No tämmöinen jatkuva malli on nimenomaan ympärillä muuttuvaan ympäristöön ja kun halutaan kokeilla eri asioita ja halutaan oppia nopeasti ja sopii tämmöisiin startup-henkiseen tekemiseen tai pienempiin projekteihin. No se kolmas malli olisi sitten tämmöinen yksinkertainen lähestymismalli, ei tehdä siitä strategiasta sellaista prosessia, vaan esitetään ikään kuin 3 kysymystä, johon haetaan vastauksia, että kuka on meidän asiakas, mitä ongelmaa me halutaan sille asiakkaalle ratkoa, tai mikä on sen asiakkaan ongelma, ja miksi me ratkaisemme sen paremmin kuin meidän kilpailijat. Sopii myöskin startup- ja pienille organisaatioille, ja kun tarvitaan semmoista nopeaa reagointia yhteisessä tekemisen suuntaan, ja kun ei haluta käyttää päiviä strategian luomiseen workshopeissa. No mikä strategiassa sitten usein menee pieleen on se, että strategia ei tule sinne käytännön tasolle tekemiseen, vaan strategia on PowerPoint-slideja, jotka unohtuu SharePointiin. Mennään strategiapäiville ja luodaan analyysit ja käytetään työkalut ja tehdään niistä paljon hienoja PowerPointteja, jotka vilisevät trendisanoja, mutta sitten ne jää sinne SharePointiin, sen jälkeen taputellaan toisiamme selkään ja mennään takaisin töihin ja se jää sille tasolle. No eihän semmoisesta strategiasta ole kenellekään mitään hyötyä. No voiko strategiaa sanoa pelkästään työkaluilla pelastettavaksi? No sitä kirja ei lupaa, mutta ehkä se työkalut helpottaa sen strategian esille tuomista siinä organisaatiossa, koska organisaatiohan tietysti koostuu ihmisistä, ihmiset ja niiden kommunikaatiosta, vuorovaikutuksesta, ja jokaisella yksilöllä on oma arvomaailma, kulttuuri, työkokemus, koulutus ja niiden mielipiteet vaikuttaa siihen päätöksentekoon. Ja sen sijaan, että mennään mutulla, niin nämä työkalut voi tuoda sitä, jäsennellä sitä ja tuoda sen yhteisen tavoitteen sieltä esille, mikä on sitten, mihin koko organisaatio voi sitoutua. Kirja sopii niille, jotka haluaa päästä strategian kärryille. Semmoinen perustekeminen, ei ehkä suurempien yritysten monikerroksisiin strategioihin, mutta pienille organisaatioille, projekteille tai startuppien ja varsinkin semmoisille, kenelle ei ole aikaisempaa kokemusta strategian tekemisestä. Tuo
strategian käytännön läheisemmäksi, eikä ole enää niin iso mörkö ja isoja pitkiä kalvosetteja ja antaa eri lähtökohtia. Ei huono. Semmoinen. Kiitoksia.